Moi, mä oon Simo. Tää on meidän videopäiväkirja osa 1. Me lähdetään kohta Müncheniin, lennetään. Sitten me mennään sieltä Dornbirniin. Sitten me vuokrataan sieltä auto yhden yön jälkeen ja ajetaan siis Sveitsiin. Mennään Montreuksin lähelle Leusiniin. Pidetään siellä viikonloppuja autoilla Alpeilla. Sitten käydään palattaa auto. Vittu, että väsyttää. Auto takaisin Dornbirniin Itävaltaan. Jatketaan sieltä junalla Venetsiaan pariksi päivää, muutamaksi päivää. Pidetään siellä kivaa. Sitten jatketaan Milanoon junalla kans muutamaksi päivää. Ollaan siellä muutama yö. Käydään Expos, Komos. Tehdään kaikkea kivaa. Sitten mennään sieltä Pariisiin luotijunalla. Käydään siellä katsella kaikki kiva juttuja. Tehdään kaikki kiva juttuja, sit mä haluan syödä makaroneja, mutta se ei voi kertoa sitä itse, koska se on nyt vessassa. Sitten sieltä mennään autolla johonkin pienen ranskalaiseen kaupunkiin, missä on satama, se on meren lähellä. Sitten vedetään sieltä tonne Brichtoniin, mitä se nyt lausutaankaan, mä en oikein ikinä osannut englantia puhua. Sitten me ollaan siellä yksi yö. Aluksi meidän piti mennä Lontooseen kanssa yhdeksi, mutta sitten tuli vähän liikaa säätöä. Sitten me tyydytään tuohon Brichtoniin, mikä nyt onkaan. Ollaan siellä yksi yö ja sitten meillä on Lontooseen päiväksi, lennetään illalla takaisin tänne näin pari viikon päästä. Mut joo. Mä vähän jännittää. Mä en ollut lentokoneessa niin 6 vuoteen, se on aika pitkä aika. Pitäkää kivaa, me pidetään kivempaa. Kansi tsekkaa. Moikka!